Terve metsä, terve vuori. 12. jakso, hiukan uudet puitteet ja tänään vuorossa graduated filter, eli asteittainen suodin ja siitä ensimmäinen osa. Kyseessä on erittäin tehokas työkalu, monipuolinen, ei yhtään monimutkainen, mutta paljon eri mahdollisuuksia sisältävä työkalu, joten olen ajatellut kahdessa eri osassa käydä tämän tänään perusteet ja ensi viikolla ensi jaksossa sitten vähän edistyneempiä toimintoja. Eli graduated filter, ensimmäinen nyt tämmöinen muokkaustoiminto, jolla voi itse vaikuttaa, että mitä osaa kuvasta käsitellään. Aikaisemmissa jaksoissa on aina käsitelty koko kuvan pinta-alaa, ja nyt siis siirrytään näissä uusissa tunnelmissa sitten uudenlaisiin työkaluihin. Löytyy tuolta Develop-moduulista suorakaiteen muotoinen symboli. Lähdetään katsomaan, miltä se näyttää. Minun nimeni on Kai Nyyssönen. Tervetuloa mukaan. No niin, ja lähdetään tutustumaan tähän tämmöisen kesäisen kuvan parissa. Olen tähän tehnyt kaikenlaisia säätöjä, mutta se ei ole nyt oleellista, vaan se, että miten tämä suorakaiteen muotoinen graduated filter täällä toimii. Ensimmäinen huomionarvoinen juttu on se, että täällähän löytyy kaikenlaista säädintä. Voidaan tarkastella kaksi niitä hiukan tarkemmin. Eli löytyy semmoisia asioita, mitä tuolta Basic-paneelista löytyy. Ja tänään käsitelläänkin nämä tästä aika lailla. Jätetään ensi jaksoa tuo Hue ja Color ja mikseipä nämäkin. Periaate kyllä näissä on kaikki sama. Ja sama sitten täällä on tämmöinen pudotusvalikko. Se on myös semmoinen, mitä sitten ensi jaksossa käsitellään paremmin. Kuten myös täältä löytyy brush-sana, brush. Ja niin sekin jää sen ensi jaksoon. Mutta nyt jo näillä toiminnoilla, mitä tänään käydään läpi, niin opitte sen, että miten tämä periaatteellisesti toimii ja mitä se asteittainen tarkoittaa ja näilläkin keinoilla saa jo aika monipuolisia muokkauksia kuvaan. Mutta nyt tosiaan, kun avaa tämän Graduated Filter-työkalun tai tämän paneelin, niin tänne korostuu tässä nyt, eli ollaan tekemässä jotain uutta, ja hiiren osoitin muuttuu tämmöiseksi ristiksi. Ja tämä lähtee niin, että tänne jonnekin vetää se vaan tämmöisen filtterin. No se ei nyt juurikaan näytä miltään, sitä voi pyöritellä ja niin poispäin, katsotaan kohta tarkemmin. Mutta tästä kun teen jonkun kivan säännön, otetaan vaikka täältä mennään tuohon saturaatioon ja vedän sen tuonne -100. Niin nyt alkaa ehkä jäädä selville, että mistä on kyse. Asteittainen tarkoittaa siis sitä, että meillä on joku efekti, joku toiminto täällä, säätö. Laitetaan päälle ja laitetaan sitten mihin kohtaan vaan se, niin se mitä me ollaan säädetty, niin sillä on tietty vaikutus täällä, eli 100% vaikutus siitä, mitä tänne ollaan laitettu, on täällä ja sitten täällä on 0 ja se asteittaisuus tarkoittaa sitä, että näiden kahden viivan välillä, mitkä täällä on, niin tuossa kohtaa se lähtee lähestymään 0. Tässä ollaan 50% sitä efektiä tai efektejä, mitä ollaan tehty, ja sitten täällä ollaan sitten siellä 0. Eli 100% ikään kuin se vaikutus tänne 0. Ja mitä kauempana nämä viivat on, näitä voi raahata kauemmas toisistaan, niin sitä tavallaan hienovaraisempi se muutos on. Ja tosiaan tästä voi ottaa hiirellä kiinni ja käännellä tätä vaikka ihan toisinkin. Ja tässä nyt esimerkiksi, kun valitsin tämmöisen, että saturaatio on, eli tuolta täysin mustavalkoinen, ei ole ollenkaan väreillä saturaatiota, niin nyt se tarkoittaa sitä, että jos se on vaikka näin se filtteri asetettu, niin sitten täällä värit on 100%, tuossa kohtaa ne lähtee tippumaan kohti 0 ja tuossa 50 ja sitten täällä 0. Ja tämä on sitten mustavalkoinen tämä kuva, tai kuvaan tämä alue. Eli pystytään itse määrittelemään, että mihin kohtaan. Nyt napsasin tuosta niin sanotusta pinnistä ohi, niin se piirti toisen. Eli aina kun tänne näin napsasin jonnekin ulkopuolelle, tuo risti on ikään kuin plusmerkki, niin se tekee uuden. Ja näitähän voi sitten tänne tehdä vaikka kuinka paljon. Tietysti jos ne tekee niin kuin sopivasti, niin se vaikutus ei enää näy, koska
ne peittävät toinen toisen. Eli kuvassa voi olla paljon näitä. Ja tuosta keskeltä sitten voi ottaa kiinni ja siirrellä. Ja nyt kun näitä on täällä ikään kuin liikaa, haluan niitä pois, niin joko hiiren kakkospainikkeella tai sitten Mac-tietokoneessa Ctrl-nappipohja ja napautus, niin täältä löytyy tämmöinen delete. Käydään nuo muut vaihtoehdot sitten, mitä sieltä löytyy ensi jaksossa läpi. No ehkä tuo duplicate on semmoinen, mitä tulee käytyä tässäkin jaksossa. Tuolla vielä näkyy yksi pinni. Se, miten nämä pinnit näkyy täällä, niin tuolta alakulmasta löytyy Show Edited Pins, tai Show Edit Pins, niin täältä voimme päättää, että näkyykö ne aina, vai miten auto tarkoittaa sitä, että se vähän niin kuin itse päättää, milloin ne näkyy. Tuosta ehkä nyt leikkaantuu tuo Never pois, mutta valitaan se, niin se näkyy tuossa. Eli siellä on tosiaan nämä, no nyt se näkyy hyvin, eli Never tarkoittaa, että ei näy ollenkaan niitä pinnejä. Selected on aina se, minkä on valinnut, tai sitten, että ne kaikki on aina näkyvillä. Ja se on tosiaan tuo pyöreä merkki tuossa, että jos laittaa vielä toisen, niin näin. Käännetään tuo näin päin, niin nähdään, miten tämä kummassakin nyt on sama. Se aina muistaa, minkä on äsken tehnyt jonkun täällä. Se muistaa sen, eli nyt kun teen toisen tämmöisen asteittaisen suotimen, eli graduated filterin tuonne, niin sepä tekee niillä samoilla asetuksilla, mitkä äsken oli. Eli tällä tämä niinku pääsääntöisesti toimii. Otetaan tuo nyt vielä pois, jatketaan tarinaa taas tuo Ctrl-nappi pohjassa ja napsautetaan tuota. Huomaatte myös, että täällä edit-sana korostuu, tarkoittaa sitä, että nyt me ollaan tätä editoimassa. Nyt joskus ja usein onkin mielekästä tietää, mihin se suotimen niin kuin aktiivinen alue vaikuttaa, jos ei ole näin tämmöistä tiukkaa muutosta täällä. Otetaan nyt effect-sanaa tuplaklikkaamalla kaikki nollitaan. Meidän tuohon keskelle eli nolla. Niin täältä saa tämmöisen niin sanotun maskin näkyviin. Se muuten on tässä kohtaa sanottava, että nyt täällä tosiaan näkyy tämä Show Selected Mask Overlay ja nämä Show Edit Pins, mutta jos työkalupalkkia ei näy, niin sitten T-kirjaimella sen saa näkyviin. Tuolta kun laittaa rastin, niin tänne tulee tämmöinen maskin korostusväri, eli tuo maski näkyy nyt sitten omalla värillään. Se maskin väriä voi vaihtaa painamalla vaihtopainikkeen, eli Shiftin pohjaa ja O-kirjainta. Täällä on valkoista, äskeinen vihreä, sitten on läpinäkyvä maski ja sitten on tämä punainen. Nyt riippuu tietysti kuvasta, että joskus vihreä voi olla vähän huono, joskus valkoinen on vähän huono. Että yleensä joku noista toimii. Tietysti ajatus on se, että se maskin väri erottuu siitä normaalista kuvasta riittävän hyvin, että ymmärtää sen vaikutuksen. Ja missä se nyt on? Sitten punaisimmillaan, niin täällä se on 100% se vaikutus, ja täällä sitä on 0%, tässä se tosiaan sitten se vaihtuu. Semmoinen ominaisuus vielä tähän, että nyt jos tässä voi näitä tosiaan siirrellä näitä viivoja, ja sitä kautta vaikuttaa siihen liukumaan, mutta jos mä painan tuon Option-nappulan tai Windows-koneessa Alt-painikkeen pohjaa, niin nyt se keskiviiva pysyy ikään kuin paikallaan. Voin näitä laittaa tämän. No laittaa oikein lähekkäin, niin se aika tiukkarajaisen muutoksen. Eli jos nyt otetaan O-kirjainta napauttamalla maski pois näkyvistä, samalla se rasti häviää tai valinta häviää tuolta, vetäisi nyt saturaatio nolla, niin saadaan tämmöinen aika tiukkareunainen siirtymä siihen. Se voi olla vieläkin tiukkareunaisempi. Sitten tietysti jos siirtää yli, niin sitten se kääntyy toisinpäin. Aika snäppärä. Yksi vielä, otetaan tämä pois, eli itse otan tuosta Control-pohjassa ja delete. Jos pidän vaihtonäppäintä pohjassa, kun vedän tämän, niin saan tehtyä nyt. Laitetaan sitä taas se saturaatio nollaan, ei tarvitse sitä maskia. Niin Shift-painike pohjassa, niin heti meni pilalle. Niin saan vejettyä sen niin, että se on
joko pystysuora tai vaakasuora. Eli varsinkin tuossa seuraavassa kuvassa niin hyödynnetään sitä tuommoisen taivaan kanssa, niin tästä voi olla hyötyä usein tästä vaakasuorasta toiminnosta. Mutta se on shift-nappula pohjassa. Ja tosiaan sitten kun tänne on saanut vedettyä näitä riittäviä määrä näitä maskeja, mutta edelleen voi kääntää ihan hyvin. Tehdään vaikka tämmöinen, että saadaan tuo pörriäinen tuosta korostettua ja vaikkapa näin. Sitten voi painaa done tai napsauttaa tuota kuvaketta tuolta, niin se ikään kuin laittaa sitten ne siihen. Mutta tuollain tosiaan pyörittellään niitä suotimia vedellä ja se asteittain tosiaan niin sieltä täydestä vaikutuksesta sinne nollaan ja itse voi määritellä aika tarkkaan sen miten. Ja käytännössä mennään täältä ottamaan vaikka tuommoinen kuva. Tässä nyt on tämmöinen ihan editoimaton raakatiedosto tuolta Norjan puolelta otettu kuvaa kesällä. Ja no tehdään nyt ihan tähän alkuun tuo horisontin suoristus. Se näyttäisi olevan hiukan vinossa. Voi olla, ettei se ole vieläkään ihan suora, mutta katsotaan. Lähdetään tätä kuvaa muokkaamaan näillä graduated filtereillä ja usein teenkin niin, että aloitan kuvan muokkaamisen näillä suotimilla ja sitten vasta tehdään nämä basic-paneelista löytyvät muut säädöt. Napsan taas tuosta tuo graduated filter päälle. Painan shiftin pohjaa ja vedän tuohon tuommoisen suotimen ja katsotaan, niin kyllä se nyt aika suorassa tuo horisontti, vaikka kuvaa hiukan hämääkin. Ja mitä nyt lähden yrittämään tässä näin, niin on se, että haluaisin vähän etualaa vaalentaa, ettei se ole ihan noin tumma. Ja sitten jos histogrammista nähdään, että kuva on vähän alivalottunut, se korjaa pikkasen sitä. Pilviin haluan enemmän semmoista dramatiikkaa ja sitten tuo vuoristo tai vuonon, no vuoriahan nuo taitaa olla, niin laitetaan sitä sitten sellainen kans mukavan näköiseksi. Katsotaan, mihin päästään näillä perustoiminnoilla. Ja tuossa kun pien hiirtä tuon pinnin päällä, niin silloin se näyttää sen maskin. Mutta sitten taas, jos haluan sen koko ajan näkyviin, niin sitten painan O-kirjaan. Erinomaista. Lähdetään noista pilvistä liikenteessä. Vedän nyt vaikka suurin piirtein noin sen, eli vaikutus on nyt täällä voimakkain ja sitten se hiippuu tuohon vuonon pintaan. Laitan nyt maskin pois päältä ja lähden säätämään. Pikkasen nostan valotusta, saan vedettyä vähän tuohon histogrammiin, mutta sitten samalla diheisillä saan sitä dramaattisuutta sinne niin. Ja pilvissä ei tarkoita tekstuuria, klaritia voisi olla vähän sen ja lisätään pikkasen kylmempää sävyä, niin saa tämmöinen sininen. Täällä on mukava kontrastitulos sitten väreillä. Eli tämmöinen saadaan, ja sitten voitaisiin vielä vähän näiden kanssa touhuta, niin saadaan erottumaan noita pilviä toisistaan. Hyvä. Siinä oli ensimmäinen. No sitten tosiaan, jos täältä lähden tämän suotimen ulkopuolelta, eli tavallaan lähden etten osu näihin viivoihin, niin sitten se piirretään sinne toisen. Tai sitten voin täältä ihan klikata new-sanaa, jolloin sitten taas voidaan tehdä toinen. Klikkaan nyt tuosta new. Se pinni muuttuu erinäköiseksi, mutta se näkyy tässä, koska täältä on valittu, että always. Sitten vedän tähän tämmöinen vinottain tuon toisen ja voin korjata vielä sitä vinoutta. Ajatus olisi, että nyt korjaan tuosta tummaa aluetta pois. Täällä histogrammikin näyttää, että jotain sinne voisi tehdä. Pikkasen nostan valotusta ja varjoja avataan. Otetaan vähän tekstuuria siihen ja highlightsitkin voisi avata ja kontrastia voisi vähän pienentää ja otetaan vielä nuo mustat tuolta noinikkästeen. Tekstuuri voisi olla vähän enemmänkin. Tehdään nyt tuommoinen oikein räikeä. Clarityllä saadaan vähän kans hommaa mustaa pikkusen taaksepäin. Ja näillähän myös saadaan ehkä hiukan lämmittäisin etualaa, niin saadaan sitten semmoista kivaa kontrastia tuonne
Ja sitten voisikin painaa tuota, saadaan nuo pinnit pois näkyvistä. Ja nyt se noilla kahdella graduated filterillä, niin oikeastaan tuo histogrammikin korjaantui. Ja sitten saatiin aika kivan näköinen tuosta kuvasta, ehkä noin niin kuin muutenkin. Jos katsotaan tuosta ennen ja jälkeen, niin kyllähän tuossa nyt jonkunnäköistä eroa on. Eli saatiin tuommoista sinerrystä tuonne, kun vähän kylmennettiin näitä ylhäällä olevia värisävyjä, ja sitten taas täällä lämmiteltiin ja näin, niin kahdella graduated filterillä ja muita muutoksia tälle kuvaan nyt ei ole tehtykään. Ja yleensä etenenkin tässä järjestyksessä, eli ekaksi nämä tänne, niillä määrittelee vähän tarkemmin sitä, että miten tiettyjä kuvanalueita käsitellään, kun lähdetään sitten Basic-paneelista säätämään. Että nyt kun täällä lisää vaikka valotusta, niin se kuitenkin ne suodattimien vaikutus siellä näkyy, että pystyy sitten täällä vielä pelaamaan jonkun verran. Ja niin poispäin. No mennään eteenpäin, seuraava kuva ei tässä nyt kannata lähteä ihmettelemään. Niin, eli auringonlaskukuvassa on usein ongelmana se, että on liian tummaa. Ja siirrytään kun menen tuohon päälle, niin näen tuota nyt ikään kuin puhkipalaneet alueet. Ikään kuin ne on puhkipalaneet nyt vielä. Ja korjataan tämä. Eli halutaan pikkasen valotusta tähän etualalle ja sitten tämä puhkipalaneisuus pois. Lähdetään ihan näillä graduated filterin ominaisuuksilla tekemään sitä ja laitetaan se 12 vino tonne. Eli halutaan tätä pikkasen hillitä. Maskihan näyttää nyt tältä, mutta koska täällä ei ole hirveästi mitään korjattavaa eikä täällä, haluan, että tämä keskittyy tämä maski tähän kirkkaisiin alueisiin, niin voinkin täältä Range-maskista valita Luminance. Siellä on myös väri, eli värin mukaan tai sitten tämän valoisuuden mukaan. Ja sen jälkeen tuolla pipetillä napsauttaa tuonne johonkin kirkkaaseen kohtaan ja sitten palautan tuon pipetin, jolloin huomaatte, että se maski muuttuukin jo vähän erinäköiseksi. Ja jos tämä nyt ei vielä miellytä omaa silmää, niin voi sitä säätää näillä säätimillä. Ennen kuin lähtee näitä säätimiä säätelemään, niin tuosta tuo rasti päälle, niin näkee vähän paremmin, mihin se nyt se vaikutusalue ulottuu. Smoothness ensinnäkin määrittelee, että miten tarkka rajainen se on se ero. Eli jos tämä vetää ihan tänne nollaan, niin se on aika kova se raja sen poimitun valoisuusarvon välillä ja sitten sen, missä sitä maskia ei ole, sitten taas hienovaraisemman muutoksen saa, kun vetää sen tänne lähemmäs 100. Ja tämä väli täällä määrittelee sitten, että mitkä on ne. Nyt pipetillähän se ottaa yhden arvon, mutta täältä sitten määritellään se haarukka, että kuinka paljon se sitten on siellä. Ja näiden kanssa sitten täältä jos puhutankin, eli tämä oikea reuna on se kaikista kirkkaat arvot ja sitten tämä vasen reuna kaikista tummat arvot. Että jos otan nämä näin, niin sittenhän se on se sama, minkä tämä normaalistikin tekee, mutta tosiaan niin se pipetti ikään kuin heittää tämän vasemman puolen säätimen oikeaan kohtaan. No nyt jos haluaisin vaikkapa noihin alueisiin vaan puuttua, eli pikkasen tiukennan tätä rajaa ja tuota, niin katsotaan, miten nyt lähdetään, laitetaan tuosta rasti pois. Nyt se näyttää tältä, säätimet on näin. Tuotaan tuosta highlightteja nyt vähän pois. Noin. Ja ihan pikkusen voi vaikka saturaatiotakin. Se ei haittaa, se ei näytä sitten ihan niin hurjalta. Mutta näin saatiin siis tuo oikeana korjattua. Tehdään tänne toinen, eli nyt tämä on edit-tilassa. Mutta joko napsautan tästä ohi ja lähden piirtämään. Nyt taisi olisin voinut napsauttaa tuolta niin, mutta tästä me saan tämän veettyä aika kivasti. Nyt kun tein sen näin, niin se jätti sen aikaisemman säädön sinne. No tänne ei tarvii samaa juttua tehdä, joten tuplaklikkaan efektisana ja täältä lähden sitten varjoja taas nostamaan. Ja vähän tätä mustaakin ja no itse asiassa fiksumpi, jos ensin tätä valotusta. Laitetaan se vaikkapa noin ikkästeen. Pikkasen voisi siihen kaasuttaa tekstuuriin lisätä. Vaikka näin. Laitetaan tuosta
New-sanaa, niin nyt ikään kuin ollaan taas uutta lisäämässä, mutta nyt saatiin nuo. Ja jos täältä nyt napsautan vielä ton Never, niin ei tarvitse poistua tästä työkalusta, mutta ne pinnit häviää. Eli täältä pystyy sen sitten määrittelemään, näkyykö noita nappuloita vai ei. Mun nytkin kahdella graduated-filterillä saatiin ikään kuin histogrammi korjattua, ja nyt voitaisiin sitten olla siinä mielessä valmiita, että voitaisiin lähteä täältä sitten tekemään ne kaikki muut säädöt, mitä nyt ikinä siihen sitten halutaan tehdä. Ja siellä ne sitten loistaa ne tai niiden filtereiden vaikutus siellä sitten, että mitä ikinä täällä tehdäänkin, niin se ottaa ne filterit huomioon. Ja otetaan vielä tuota instikorjaukset ja sitten se alkaa näyttää melko valjulta, mutta tässä nyt ei ihan tässä ajassa mitään älyttömän hienoja efektejä kuitenkaan saa aikaiseksi, tai saa toki ammattilaiset. Mutta niin, eli ajatus ja idea tuli varmaan selväksi. Tuossa vielä yksi esimerkki otetaan vaikkapa. Palataan taas tänne kesäiseen kuvaan. Menen tuonne graduate-filteriin ja poistan nämä nyykäleet täältä. Delete hiiren kakkospainikkeella tai sitten tuolla kontrollilla. Ja nyt tehdään tähän vaikka kivat reunat tällä. Tulee jotain duplikeittia sitten samalla vähän harjoiteltua. Mutta tosiaan niin seuraavassa jaksossa sitten syvennytään vielä vähän näihin ominaisuuksiin tarkemmin. Mutta nyt kunhan tämä perusperiaate tulee selväksi. Otetaan uusiksi tuo. Unohin painaa shiftiä. Tehdään tämmöinen aika tiukka reunanen ja poitetaan tuolta tuo valotus noin. Ja noin. Sehän on hieno. Otetaan tuolta kontrollinappi pohjaa ja duplicate. Vetää sitä, mutta käännetään se ympäri sitten tuolla. Noin ikkästeen. Sitten vetäisi tänne samanlainen. Taas olisi voinut painaa sitä shiftiä, niin olisi saanut saman tien onnistumaan. Ja sitten tuosta otan duplicatein, eli kopion. Ja tuossa kohtaa, kun tuosta noin kiinni, ja vedetään voi lähteä vaikka tällaista tekemään nyt tuosta vielä vähän tiukempana. Nyt tosiaan niin näiltä voi sitten vedellä sen efektin haluamakseen ja säädellä, mutta esimerkiksi tuommoisen voi tehdä vähän tuommoista tietyn tyyppistä kuvaa. Ja nyt tietysti kun tuolla sitä valotusta nyt puotettiin se maksimin määrä, niin sehän ei mustaksi sitä välttämättä tee. Mutta sitten tosiaan siinä kohtaa mennään vielä takaisin, jos tämän tuosta tuplaan ja jätänkin siihen päälle, niin sitten se vaikutus on tietysti voimakkaampi. Eli sitten se tulee mustempi. Ja jos niitä laittaa sinne muutaman, niin se aina kertaantuu. Ja tällä voisi periaatteessa tehdä tosi tiukatkin mustat rajat. Mutta. Semmosta. Ja seuraavassa jaksossa sitten katsotaan vähän tarkemmin, että mitä kaikkea kivaa täällä voi tehdä. Ja muutama lisävinkki. Mennään vielä uudestaan tuohon Range Maskiin, että mitä se voi tehdä. Ja ennen kaikkea tämä Brush. Ja kun tässä graduate-filterissäkin joskus onnistuu tosi hienosti tekemään tietyt toiminnot ja efektit, niin silloin kannattaa tallentaa se. Ja sekin ensi jaksossa, mutta siihen liittyy tämä valikko sitten. Sen pituinen se. Nähdään taas. Vaikka tämmöisen kulmasta kulmaan suotimen.